Se on moro. Aiemmilla videoilla puhuin vähän sitä postitökkiä, postijuilua, mutta nyt tökkiminen loppu täällä. Nimittäin tänä päivänä lopulta sitten tuli, kun sitä tulee, tuleeko vasta huomenna, mutta tänä päivänä tuli nämä osat, mitkä on menossa asiakkaalle. Täällä on tulossa jytkyä koneetta. Tässä on tota, mitä tässä on? koteilo, piikojetin Shadow Base 800, kotelo. Läpinäkyvällä sivulla, sillä sinun vielä suojan muovikin päällä antaa olla. Tämmönen perusjytky, iso, ei niin kuin aivan järjetön, tai ei todellakaan mikään pikkukotelokkaa. Sitten täällä on emo-levyynä MSI X670E Gaming Plus Fifillä varustettu, eli uusinta piirisarjaa, emo-levy, todella hyvä, loistava prossuna, AMD Ryzen 9-sarjaa, 7900X, todella hyvää, Oliko tää? On. 7900X kyllä. Sitten on, tota, mitä tässä Virtalähe, Be Quietin, Pure Power 12M, 850 wattinen Virtalähe, riittävä, riittää hyvin. Siinä on muistia, Kingstonin Furya, 2 kertaa 32 gigatavua, eli 64 gigaa DDR, vitosta, kyllä riittää. Näyttiksenä asuksen, GeForce RTX 4070 OC Edition, 12 giga tavua muistia. Siinä sitten on pari, pari tota kahenteraan NVMe kiintolevyä, niitä kaksi kappaletta, ja sitten on vielä Prossulle piikuajetin, tässä on tämä piikuajetin tuotteita mukana mukavasti, PureLoop 2, 360 millin, Neste Nää pitäisi alkaa kasaamaan. En aio tätä kasausta varmaan hirveän tarkasti näyttää tässä videolla jotakin tässä matkan varrella ja sitten siihen Windowsi asennellaan ja katsotaan saanko tämä kone toimimaan. Tehtäisiin päivityksi BIOS varmaan jos tarvii ja kaikki muistien, muistien nopeudet kohdalleen BIOSista ja muuta. Niin asiakkaalle on sen verran jämäkkä kone, että, että malttako tästä luopua, mutta ehkä pakko kun se on jo mulle tänne maksanut, niin on luovuttava amd prossu tulee tunnetusti muhkeassa paketissa, kun se prossu on itsessään pikkunen pikkuinen lätkä. Ja paketti on suurimmaksi osaksi täytetty tämmöisellä jollain vaahtomuovilla, mitä oli ennen. Tilan tuhlausta, voisi joku sanoa jopa. Laitetaan se prossu siihen eka paikalleen. Muistikammat, kaksi kappaletta siis, 32 gigan muistikampoja, kaksi kappaletta kiintolevyjä. Tässä on tämmöiset pyöräytettävät lukot täällä, ei tarvitse ruuja. ruoalla emolevy paikalleen. Seuraavaksi jotain jäähyn asennella. Tämä on 360 millinen, mm, niin kuin mutta tuolla yllä on tuota yksi tuuletin, niin se ei mahdu tänne, niin tuo tuuletin pitää ottaa pois ja se voisi laittaa vaikka eteen. Se varmaan sinne menisi. Tuolla eessä on vain yksi. Yksi tuuletin tässä kotelossa, takana yksi. Tuolla yllä eteen ja jäähy sitten tuonne ylös. Tästä kotelosta Shadow Base 800 on eri versioita ja joissakin on tuuletin hubi, eli tuolla takana, siinä voi kytkeä sitten siihen jakajaan niinku useampia tuulettimia, mutta tässä ei ole. Mutta onneksi tuossa emolevyssä on peräti kuusi kotelotuuletin paikkaa, eli enemmän kuin riittävästi. Nyt sitten pitäisi alkaa kytkettää tai laittaa paikalleen tämä vesijää, Tosin tajan jano tuulettimet tämän ensin ruota sitten tämä ruoataan tuonne kattoon. Tuossa ohjeessa oli suositusta asennetaan niin puhaltamaan nämä tuulettimet tuohon jäähyttimeen päin. Ei imeemään. Jäähyttimen läpi ilma on puhaltamaan. Niin asennan ja tota, olisin kyllä asentanut ilman ohjettakin, niin, mutta niin sillä suositeltiin. Ja tota, tulee johon täällä, mutta tämä kääntyy tällainen, kun mä tuossa sitä testasin tuohon koteloon, niin nämä letkut tolle puolelle, tolle laitaan, ne tänne tänne ne oikein sovisi kääntyy vähän niin kuin ympäri tällä ja johot jää sitten tuonne taakse takaseinän puolelle. Ja tuota, tässä on tullut sitten semmoinen tilanne, että nämä puhaltaa niinku ulospäin. Sitten täällä on takana yksi tuuletin, mikä kans puhaltaa ulospäin. Ja eessä on kaksi, mitkä puhaltaa sisälle päin. kaksi vaan sisälle ja yhteensä neljä ulos. Mutta kun nämä jäähyntuulettimet puhaltaa tästä jäähdyselementin läpi, niin hän ei toki siirrä sitten ilmaa läheskään niin paljon kuin, että jos siinä jos mitään välis varmasti toimii oikein hyvin. Tässä tuli mukana tämmönen adapteri tai jako, jakojohto, jolla nämä kaikki kolme tuuletinta saa sitten yhdistettyä ja sitten kytketään vaan yhdellä piuhalla tonne emolevyyn, niin vie vaan yhden paikan. Näinhän se yleensä on näissä vesijäähyissä. Jäähdytin tuulettiminen meni paikalle kytkin sillä jo virta johonkin niille tuulettimille, tuon emolevylle. Nyt sitten tuota, tämä pumppu yksikkö. siitä jo tuo muovi pois, että ei unohdu tuonne varovasti varovasti käsitellään, ei narmuteta, mutta tota, on hyvät paketonit tässäkin Intelin, Intelin tuota prossulle, tai siis prossukannoille oikeastaan ja prossuille. Niin. Oma pussi ja AMTn oma. Tässä on AM, AM5, niin käytämme tätä AMTn AMT osia sitten ja lämpötahnaa tuli myös mukana tässä. Niin. Tätä täytyy kuitenkin emolevolta irrottaa nämä alkuperäiset kiinnikkeet ennen kuin voi laittaa ton jäähyn, kiinnikkeet paikalle. Tänne tuli sellaiset korokepalat ja sitten nämä kiinnitysrimaat ruuvilla kiinni. Ja sitten lämpötahnat sinne väliin täytyy laittaa ruotaan tämä pumppuyksikkö sitten paikalleen. Sitten täällä on pumppu yksiköllä. Virtajohto ja tuommoinen näyttelevä RGB-johtokin. Onko se jonkunlaista RGB-valoa sitten? Kytketään ne tuonne emolevylle. Kahvitaukokin on pietty. Kahvia, kahvia ootellessa niin kytkin nuo etupaneelin johot, niin nappula ja, ja, ja USB-liitännet tuosta. Kytkin sinne ja tota, nyt virta lähde paikalleen siihen piuhaa. Laittelen niitä ensin tuossa vähän ja sitten tuota näytöohjanta vielä. Ja sitten pitäisi ruveta käännistelle. Jaha, tässä olla kaikki kytketty. Virrat on kytketty. Mulla virta lähtee, virtanappi. Ei, nyt se on. Virtalähteessä on virtanappi, mutta ei ollut kytketty oikea asento. Lähteekö tämä kääntymään? Kaikki tuulettimet pyörii. RGB-valo toimii. ohjelman tuulettimet pyörii. Katsotaan, saanko me näytölle. Minkälaista kuvaa? Pienen odottelun jälkeen näytölle tuli kuva. Yleensä aina ensimmäinen käynnistys kestää. Toin jos toisenkin, niin sitä ei kannata säikähtää. Biosiin hyppäsi täällä ihan omia aikojaan. Päivämäärä on vähän väärässä. Pitää narata säätelen tältä kohilleen. Suorittimen lämpötila 34. Tuntuu toimivan tuo mesijähyki ihan oikein. Täällä on kaikki niin kunnossa muuta kuin, että asetukset kohille ja biosin ehkä päivitys. Pitää katsoa, mikä versio tässä on. Ja tuolla tuo näkyykin. 26.12.23. Eli aika tuota, tuore. Ei välttämättä tarvitse päivittää Täällä on ilta edellyn jo pitkälle, niin kuin taustalla olevasta kellostakin voi ehkä nähdä. Vartti vielä 11. No, en ole istunut tässä koneella koko aikaa. On katsonut vähän tota em futista ja kaikenlaista muuta touhunnut. Täällä on tota, kiintolevyt on nyt, Windows on asennettu, kiintolevyt on alustettu, molemmat sieltä löytyy. Ja, ja kokeilin tuossa, nettikin toimii. Edelleen päällä, no tuossa Omat videot pyörii. Kokeilin tuossa, tuota, tässä on tämä wifi, niin wifi Anteninkin asensin tuonne, tai laitoin sen magneetillahan tuo tuohon kiinnittyy ja piuhat tuonne taakse, niin toimii tuokin ja sitten tota, päivitin BIOSin ja päivitin Windowsin ja laitoin piuhat vähän nätiimin tuonne ja sille. Että kaikki kunnossa. Ainoa mikä on tekemättä niin on se, että tuosta lasista on suojakalvo repimättä irti, mutta se jääköön oikealle omistajalle sitten, tulevalle omistajalle. Kone on kunnossa.